Miten niin? Otiks mä sen auki? Ei musta pitää tipua. Tuu sisään. Tulee jotain. Tulee mennään nyt suoraan. Joo, mennään suoraan. Myykään tässä vessassa. Joo. Vässärit. Viiniikin on pari muutama vaihtoehto. Joo, mutta ei me oteta kato niin paljon, niin arvokas. En mä sen takia, kunhan tällaista mainospuhetta vaan tässä. Ai. Harjoittelen. No se on just semmoinen niin kuin samaistuttava kommentti, jonka jokainen itseään kunnioittava suomalaisäiti sanoo hotellin saapuessa. Niin justiin. Tästä saa kynttilät päälle. Oho, ai se on valaistus. Oliko se kynttilä? Joo, tässä on kynttilän kuva. Auringon nousuun tai laskuun. Ja päivä. Aha, nää on nää. Ei kun... Oi itse. No, eks. Mitä nää peilii täällä? Tässä on päivä. Aijaa, okei. Okay. Katsotaanko vielä vessa? Tää on mullistaa. Stylish. Stylish. Siinä on puhelimet paikallaan. Otetaan. Onko sun kassi mukana ritsa? On. Joo, kiitos. Let's go. Ja sitten tietysti. Tässä on samosa. Ollaan tultu melkein koko perheen kanssa tänne Flamingon lomalle. Joo, eikä kun me tultiin tänne Flamingoon, niin me käytiin syömässä Hokkaido sushissa. Sitten me mentiin veljeen kanssa Prison Island Escape Room kautta alue. Joo, siellä oli kivoja pelejä, semmosia musiikkiaiheisia. Kaikki kivoja erilaisia pelejä. Sen Prison Islandin jälkeen me käytiin Jumbos kaupassa. Musta vähän jumotavaa suklaata. Sitten mä kävin vielä hakemaan tällaista ihanaa nepalilaista ruokaa. Nää samosat. Mahtavaa. Tässä on siis okraa, riisiä tietysti. Tomaattikastiketta ja sen sellaista. Nyt mä oon vaan rentoutua huomenna aamulla aamupalalle. Joo. Mennään semmoseen laser tag tyyppiseen. Meidän katso on. Siellä on niinku näitä laser-aseita ja... Se on ihan kiva, koska mä oon pelannut sitä jenkeissä. Käytiin välillä pelailemaan erilaisissa merkeissä. Ja sitä laser tagia, niin se on kiva. Ja mä luulen, että on vähän samantyyppinen. Tuo on siis tämmönen kasuaali, melkein koko perheen loma Flamingo Hotellissa. Silloin kun tää oli rakennettu vasta, niin me tultiin käymään täällä semmosella niin viikonloppulomalla. Niin keskellä yötä alkoi soimaan palohälyttimet. Me oltiin siis niinku aika silleen lapsia tai niinku pieniä lapsia. Me herättiin silleen keskellä yötä, mä oon silleen niinku puolunen silleen, onko tää unta vai onko tää totta silleen. Niin yhdessä ravintolassa oli syttynyt tulipalo. Tai semmonen mini tulipalo keittiössä. Siellä oli alkanut niinku sit se niinku herätti kaikki hälytykset sitten. Et me herättiin sit siihen ja oltiin silleen, what's happening? Tosiaan vieläkin tullaan tänne Flamingoon nyt, niinku onks tää nyt sitten kolmas kerta täällä? Silleen jotain tekemässä toinen kerta, kun on yötä. Että katsotaan, mikä herätys on sitten. Jos keskelyötä vai toivottavasti saadaan nukkua rauhassa yö. Jaksaa se aamulla vaikka aamupalalle. Hotelliaamupala. En mä tiedä. No, katsotaan. Mut joo. En tiedä, onko puhutte sen enempää. Että kiva, jos
Jos tämänkin klipin lisään tähän tai laitin tämän vaikka YouTubeen, en tiedä yhtään. Ja mun veljekset on nyt sitten pelastu tuota hohtokolfia ja mä jäin sitten rentoutumaan itsekseni tänne huoneeseen sillä aikaa. Joo. Tosiaan täällä huoneessa on semmonen tasainen 22,2 celsiusta. Et jos on koton kylmä, niin varaa yksi yö flamingosta, niin saat vähän lämmikettä. Et on sitten kuule hotellissakin, tai Suomen hotellissakin lämmin. Okei, no niin, morjes. Mä oon selkeästi aika väsynyt. Joo, moi moi. Mä katsoin hauskoja jubilee-arvotteluvideoita. Eikä arvoitusten päivä tänään ollut. Katsotaan kuka on siis Beyoncé-fani. Onks mä Beyoncé-fani vai feikkaaks mä vaan? I don't know. Who knows? Nobody knows. No. Oh my god.